Ja oikein paljon tervetuloa taas mistä tämän videon pariin. Ja nyt pelataankin peliä nimeltä Sniperille TV2. Ja tää oli kyllä oikein mahtava peli. Mä oon kerran pelannut läpi jo tällä Sniperille taidolla. Tai vaikeusasteella. Kyllä aika hyvä. Otetaan toi Marksman tällä kertaa. Ettei noita feilejä tuu niin paljon, se on se homma. Okei, kokeillaas. Mä ajattelin pidetä tuota missionin kerrallaan, niin semmonen let's play tästä tällä kertaa. Oikein mahtava peli, tykkään oikein. Toivottavasti tekin tykkäätte tästä pelistä. Oliks tää jo? Mä en muista, miten tää alkoi enää. Jos mun pitää toi mulkku snipauttaa tai pelastaa se toinen tyyppi tai jotain. Homo. When Eisenberg was punctual, he made no effort to hide his ugly face. Ai niin, tuli toi pitu arvina. He did his Russian contact. Eiks toi oo toi Wolf? Ei. I had a clear shot. The slightest pressure on the trigger. It was good night, Major General. Just a question of choosing my moment. Just a question of choosing my moment. There was no wind to worry about. I had to aim one notch above the target to compensate for bullet drop. I controlled my... Good night! Hey. Ja... Naps, se on kallorikki. Se on siinä. Jaha. Nytkö sitä pitää jo sitten riehua? Otetaan tuosta toista päähän. Katsotaan miten siinä tapahtuu. Se on toi otsalohko aika tommonen hyvä. Oppist! Otetaan tuohon silmään nyt tosta. Osuisko? Silmä. Ei, se on toi. Katso, kun en mä osaa ampua mihinkään muuhun kuin tuohon tappavimpaan kohtaan, eikä ei tuohon otsalohkoon. Mä oon kaksi kertaa saanut muuten nutshotin tässä, sitä pitää joskus kokeilla vielä. Elikkä siis pallitrikki. Two for one, ei sitten. No menkää ne vittuu siitä. Hei, mulkku. Joku on oikeesti tommosia, että no ei saatana osu millään. Tota oli kyllä siunattu tuotalasta. Okei, okay. Everything clear now. Okei, okay. Mä oon Silent Assassin. Se on mulla tässä pelissä se tavoite, että mä pyrin olemaan niin paljon assassin kuin mä vaan pystyn. Okei, okay, kaksi vihollista. Jep. He's gone. No tällainen. Että... Ei ne pakkohan niitten on nähä. Jos mä ryömin. En mä voi ryömiä noin. Pakkohan niitten on tuoma nähä, mutta mä hyppään tästä. Hei! Miten ne, mihin se toinen meni? Vittu, kun se kattoo. Hei, nyt se ei kato tänne päin. Se toinen menee tuolla. Okei, nyt hiljaa. Nyt hiljaa. Noin, tuus vähän tänne päin. Se on hyvää yötä sulle. Joni, tänne päin. Tuu tsekkaa se ruumis. Aista! Vittu! Näit mukaan mut tosta läpi, saatan. Homo. Olukku. Se on jotenkin tyhmä väline. Oikeesti näin näkee niinku puskien läpi. Joo, moro! Hei, mitä tässä? Miks mä en muista tämmöstä tilannetta ollenkaan? Siis eihän tää nyt oo millään tavalla reilua.
Tuonne mun nyt pitää mennä kummiskin. Tästä vittu. Hyi! Mä oisin muuten sniperille tällä kuollu jo. Se on niinku yksi semmonen riittää, niin se on siinä. Saatana mä säikin. Okei, okay, Silent Assassin. Voi vittu, tuonne kai et pääs. Kuka ei huomaa? Oi, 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 oi. Et kato tänne. Vittu! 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 Ei menes läheltä missään vaiheessa. Annetaan sen yhden. Huppista se näki mut melkein. Vittu. Jostain nopeasti tästä ei se mitään huomaa. Hienosti. Tosiaan mä pyrin tässä pelissä siihen, että mä mahdollisimman vähän jään itse kiinni. Itse teossa. Elikkä mä mahdollisimman assassin yritän olla. Kukkuu. Täällä on Tuomo. Kukkuu täällä. Ap! Okei, pommittakaas nyt. Noni. I want the kabooms. So nobody can hear me. Pitääkö mun oikeesti vaan ampua tässä? Mähän jäi kiinni. Hattana. Tää nyt on kivaa. Niitä selkärankasta nätisti. No mitä helvettiä? Mitä? Oliko toi nyt se tyyppi, jonka mä etin henkiin? Onko mulla edes tota... On mulla tripmine. Käydään heittää yks tänne. Jääs niitä takanakin päin noin paljon. Okei, nyt mä teen tämmösen valinnan. Jaa, mä sitten pääskin noin helposti juoksemaan karkuun. No. Tässä on vähän tämmösiä tyhmiä juttuja välillä, mutta... Four to go. Mutta tosiaan tämmöstä Let's Playta tulossa. Yksi missio pelataan kerrallaan ja sitten vaihdetaan seuraavaan. Minä tosiaan Mr. Tuomo ja se on taas mun puolesta ensi kertaan. Morjes. Muistakaa tykätä videosta ja tilata kanavani.